Mä oon just lähes salille ja oli aika, kun mä en todellakaan pystynyt käymään salilla. Mä uuvuin ekan kerran 2017. Mä pari vuotta sitten postasin tällaisen storin, missä mä sanoin, että tää on eka kerta 7 vuoteen, kun mun ei tarvi pelätä, että mitä tapahtuu sen jälkeen, kun mä oon käynyt lenkillä. Koska 7 vuotta mä elin päivittäin sen mukaan, että mitä mulla on mun to-do-listalla. Mun piti oikeasti laskea, että jos mä käyn liikuttaa mun kehoa, mitä mä pystyn tekemään sen jälkeen. Luultavasti en mitään. Mun päivän kulku meni sen ympärillä, että miten mun keho jaksaa. Koska mä en luottanut siihen, että mun keho jaksaa. Ja se ei myös jaksanut. Et se arki oli sitä, että me mentiin täysin kehon ehdoilla ja mun piti usein valita pois sellaisia asioita, joita mä olisin ehkä oikeasti halunnut tehdä, mutta mä tiesin, että jos mä valitsen tän, niin mä en voi valita tätä. Mut sitten 2 vuotta sitten, kesällä 2024, kun mä postasin ton storin, niin ekaa kertaa mä tiesin, että hei, mä voin mennä lenkille, mä voin haastaa mun kehoa, ja se ei tarkoita, että mun maailma loppuu siihen, vaan mä voin ihan hyvin sen jälkeen ihan iloisesti tehdä myös jotain muuta, nähdä vaikka ystäviä, ilman että mun pitää vaan maata koko loppupäivä sängyssä, koska mä en oikeasti jaksa eikä pysty muuhun. Niin tää on se, että mä tiedän, että niin moni meidänkin asiakkaista tuntee näin, että oikeasti pelkää, että jaksaks mä, että mitä tapahtuu, ja ei välttämättä edes tarvii jaksaa treenata tai mitään tällaista todellakaan, mutta ylipäätänsä selviydyks mä mun työpäivästä. Jaksaks mä olla hereillä siihen asti, että on taas ilta. Se elämä ja arki pyörii siinä, että kunhan mä selviydyn tämän päivän, kunhan mä selviydyn perjantaihin asti, niin on viikonloppu, kunhan mä selviydyn tonne, niin sit sen jälkeen kaikki on taas hyvin. Mutta sit kun tultiin tonne, niin siellä oli taas ne uudet jutut. Eli oikeasti se ei ikinä loppunut, vaan se oli semmonen selviytymistä päivästä toiseen. Ja tää on niin normaalia niin monelle, mutta sen ei oikeasti tarvii olla. Kun me löydetään ne oikeat palaset siihen meidän arkeen, niin kuin mäkin olen löytänyt, että mä annan mun keholle sitä fyysistä tukea, mulla on psyykkistä kannattelua ja mulla on hermostollista turvaa, niin silloin mä voin luottaa siihen, että okei, jos mä nyt valitsen mennä esimerkiksi nyt salille, niin se ei tarkoita, että mä nyt oon siellä treenaamassa ihan sika kovaa, vaan mä tiedän, missä mun rajat menee ja mä kunnioitan niitä, koska mä menen keho edellä. Ja mä haluan, että säkin saat tämän kokemuksen jossain kohtaa sun elämässä, että sun ei enää tarvitse pelätä, että jaksatko sä, vaan sä tiedät, missä ne sun rajat menee. Ja sä tiedät, kuinka paljon sä pystyt tehdä, ja sä myös tiedät, koska sä tarvit lepoa, koska sä osaat kuunnella sun kehoa. Ja jos sä haluat tietää, että miten sä sit saat tän, tuu meidän webinaariin 16.4., koska siellä me käydään läpi, että mitä tää tarkoittaa, että sun keholla on just se tuki, mitä se kaipaa, jotta säkin voit tehdä niitä asioita, mitä sä oikeasti haluat tehdä, ja sä tiedät, että sä voit luottaa siihen sun kehoon.